Tää on brutaalia toimintaa. Viimeisenä semmonen tunnelman piristäjä, mutta hyvin, hyvin todellinen biisi myös tekstillisesti ja kaikin puolin. Alun perin Nine Inch Nailsia, Trent Reznorin käsialaa oleva kappale. Päräyttävämmän version teki huomattavasti mielestäni Johnny Cash kappaleesta nimeltä Hurt. Kiitoksia.
Hyvää illanjatkoa ja hyvää naisten päivää. Kaikille miehillekin. Kaikissa meissä on pieni nainen, hä? Shit! Kiitoksia, Tenska. Olikas mukava rallatella ja lallatella. Oli helmeä. Nyt soitetaan musaa koneelta ja otetaan viinaa tiskiltä ja näin edes näin eteenpäin. Koska yhtä kaikille. Tattista luo.